Seuraava uusi korttitemppu. Otetaan ensimmäinen pakka, josta löytyy 1, 2, 3, 4 kappaletta kolmosia. Ja toinen pakka, josta löytyy myöskin 1, 2, 3, 4 kappaletta kakkosia. Okei, pistetään kakkoset tuohon päälle. Otetaan kolmoset, työnnetään tonne kakkosten allenne. Eli kakkoset on päällä ja kolmoset on täällä alapuolella. Otetaan kolmoset pois tänne omaan kasansa vähäksi aikaa, tarkastellaan niitä myöhemmin. Tässä pakassa meillä on enää kakkosia jäljellä. Ja 4 kakkosta, jotka vähintään rupeaa itse asiassa muuttumaan. Niistä rupeaa tulemaan kolmosia. Ja siinä on ensimmäinen kolmonen. Jos käännetään pakka ympäri ja katsotaan, niin meillä on itse asiassa täällä 1, 2, 3 ja 4. kolmonen. Tai siis 4. kortti oli kolmonen ja 4 kolmosta ei vielä, vaan katsotaan, pyöritetään pakka ympäri, katsotaan, meillä on 1, 2, 3 kolmosta ja 1 kakkonen täällä joukossa. Pannaan se korttien sekaan, käännetään ympäri ja katsotaan, niin meillä pitäisi olla silloin sen jälkeen enää pelkkiä kolmosia tässä kädessä. Ja se pitää paikkansa. Käännetään ympäri. Okei. Jos nämä oli ennen kakkosia, ne on nyt kolmosia, niin kakkosten täytyy olla silloin tässä kasassa. Eli katsotaan, täällä on 1, 2, 3 ja 4 kakkosta. Okei, pannaan ne kasaan taas. Ja jos täällä oli siis, hetkinen, tarkistetaan uudestaan. Nämä on kolmosia nykyään, nämä on kakkosia nykyään. 2 plus 3 on mitä yhteensä. Eli se tekee 5. Eli nämä kortit on silloin kaikki tietysti viitosia. Okei. Ja jos 5 ja 5 lasketaan yhteen, niin mitä se tekee? Se tekee 10, jolloin nämä kortit on silloin kaikki täällä pelkkiä kymppejä. Toivottavasti tykkäsit tempusta.